Nyt on päästiin viime viikon loppuna Christian Sulbergin oppiin. Tuolla meillä oli leiri Mäntyharjilla, oltiin siellä ajamassa ja saatiin ajoa kehitettyä aika hyväksi omasta mielestäkin ja kai se Chrissikin tykkäsi siitä. Mitäs tällä tältä vanhalta konkarilta tarttu? Kyllä sieltä niinku ajollisesti tarttu niinku niitä hyviä vinkkejä siihen ja pientä hiomista, että ajo oli muuten kohdallaan, mutta semmoitteita pieniä juttuja parhaillaan. Eli tärkeä leiritys oli kuin? Oli tosi tärkeä, sit saatiin hyviä kilometrejä tohon ja niinku kokemusta niinku soralla tälle autolle ja oli kahta erityyppistä tietä, niin tuli hyvä. Markus, kuinka teillä on 6 ensimmäistä pätkää sujunut? Aika liukkaasti ja nyt meillä on laturiongelma. Ei oikein lataa. Tuossa viime pätkällä alarmia heilutteli aika lailla. Että semmoista tehdä. Katsotaan huollossa, saako mitään aikaa. No, totta kai kilpailu pisi tässä edessä ennen huoltoa. Niin toivottavasti nyt ei virta hyydy sinne. Toivottavasti ei se kyllä nyt se tässä näin, mutta kun sammutti tuohon tankkauksen, niin ei mennyt lähteä enää käymään. No, joo. Tsemppiä. Kiitoksia.